Täällä sitten taas mennään pitkin mökkätietä luotettavalla 92 vuoden Nissan Micralla. Pikkuveli on tosiaan kuskina, koska tää on niin sanotusti hänen autonsaan. Tuossa just pohdittiin jossain välissä, että koska tää auto on tänne mökille tullut, niin peli taas olla silloin 13-vuotias, kun he kävi tän hakemassa. Ja tota, täällä on tullut harjoiteltu. Mäkin jopa opettelin ajamaan autollaan, niin tällä kyseisellä autolla. Tässä on ihan manuaalilaatikko totta kai, niin tota, oppi ajamaan heti. Ja tota, ei tässä muuta ongelmaa, mutta kesällä tää tuppaa välillä aina keittämään, kun tuolla on ilmeisesti vähän syyläritukossa tai jotain vastaavaa, niin se on vähän jännitystä elämää. Ja löysin muuten hyllystä tällaiset oikein tyylikkäät poliisivalotkin, jos haluaa alkaa oikein hurjaksi tällä laitteella. Eli tosiaan siis suljetulla alueella mökkitiellähän tällä vaan ajellaan, mutta tota, vähän kaikennäköistä jonnetuuninkin tähänkin on tullut kyllä tehtyä. Ja valotkin löytyi vielä hyllystä, ehkä vähän turha keksintö. Mutta tota juu, en ole varma, että koska Nissan on viimeksi esiintynyt videolla, mutta ei tästä kyllä kovin paljon kontenttia ole tullut, että mutta kuitenkin veljellä on suunnitelmissa, että tai unelma oikeastaan, että joku päivä tää olisi vielä taas leimalla. Eli ainakin pitäisi syyläri vaihtaa ja tuulilasi varmaan vaihtaa, kun tää on halki. Ja sit voisi käydä koittamassa leimalle, että menisikö läpi. Että kunhan tää ei enää keittäisi 5 minuutin välein, niin sit tää olisi ihan hyvä auto. Vai mitä? On. Me ollaan tästä pajalle nyt menossa, niin on se mukava, kun mökillä on tämmönen taksipalvelu. Vähän harmi vaan, tässä ei ole ilmastointia, niin tää nyt ei ole mikään maailma. On mukavin, mutta kyllä tää menee. Eli tänään oli siis koeajon vuorossa Nissan Micran apukuljettajan penkki. Hei, pysy paikalla.